Tämä on Kulttuuri, minä olen J.P. Koskinen ja sinä olet... Miettinen, Kimmo Miettinen. Ja meillä on vieraana... Tapani Pakki. No niin, tervetuloa. Jotenkin hämärästi niin. Tutun näköinen kaveri kyllä. Aloitamme kohteliaasti sitten kysymällä vieraalta, että mitä olet viime aikoina puuhaillut? Mä oon tässä kirjoitellut vähän kirjoja. Aha, tässä on yksi niistä. Kerro nyt jotain. Kasvot hautakivessä ilmestyi viime keväänä. Ja siinä on koottu kaikki Onni Syrjäsen seikkailut, lyhyt seikkailut yksiin kansiin. Aikajana menee tuolta 80-luvun lopusta aika lähelle nykypäivää ja siinä Onni kasvaa ja kehittyy ihmisenä ainakin jonkun verran. Entäs lakimiehenä? Lakimiehenä ehkä vähemmän, joo. Kas täällä on toinenkin uutuus. Pitkä kosto. Pitkä kosto tuli viime syksynä, se on... Elvira Muorisarjan kolmas osa ja tässä Merenrantakaupungin salat paljastuvat, kuten takakansitekstissä lukee. Luntaansa! Täytyy välillä aina kerrata itsekin näitä, kun tästä on aikaa. Muista, mikä se on. Eli tämä on tämä, missä on tämä pikkukaupungin poliisikunta pääosassa ja rikostutkijat ja komissaario Sudmanin johdolla siinä sitten selvitellään. Aika muista liutaa rikoksia tässä vuoden mittaan. Elvirasta pitää kysyä, jatkuuko se vielä se sarja? No mä periaatteessa suunnittelin alun perin trilogiaa, mutta, ja nyt siitä on kolme osaa tullut, mutta toisaalta ne poliisit tuli sitten jo sen verran tutuiksi, että nyt ne vaatii päästä jatkoonkin, etteiköhän sitten ne kertoo ennen koko ajan lisää kuulumisia, että kai sitä täytyy paperillekin laittaa sitten jossain vaiheessa. Niin, mulla jäi semmoinen mielikuva tuosta pitkästä kostossakin, että Sundmanin sekoilut jäi niin kuin vielä roikkumaan ilmaan. Nehän menee niin kuin noiden kolmen kirjan läpi, jos minä nyt oikein vielä muistan. Kyllä joo. Se Sundmanin osuus siinä varmaan jatkuu sitten ja miksei muittenkin. Että kaikillahan niillä on omat ongelmansa siinä. Vähän tuohon jatkaen. Onko sulla ikävä joitakin tämmöisiä moniosaisen romaanisarjojen hahmoja, jotka... Puhun nyt esimerkiksi Hämeenlinna-sarjasta tai muista, joita sä et ole vähän aikaa nyt saanut tehtyä, tai ehtinyt, tai pystynyt, tai mikä se nyt onkaan syy. Joo, se on kun näitä sarjoja on niin paljon, niin ja sitten tässä välillä tuli aloittaa taas joku uusikin, niin kuin tämä Ruusu Toivonen, josta nyt on kaksi kirjaa tullut toi uusin on tämä Vieras maa tänä keväänä. Ja sehän lähti niin kuin Hämeenlinna-sarjan semmoista... jonkunlaista ulko-osasta eli vieraasta miehestä, jossa oli jo vielä mukana komissaari tai rikosylikonstaapeli Nikkilä ja Leila Pohjanenkin vierailemassa, mutta Ruusu lähti sitten omille seikkailulleen tällä kertaa Uuteen-Seelantiin ja sehän sitten taas johtui siitä, että muutama vuosi sitten käytiin siellä itse ja tuli paikka tutuksi ja piti sitten jotain kirjoittaa. Ja sitten vieraan miehen lopussahan Ruusu jäi miettimään, että pitäisikö lähteä Uuteen-Seelantiin. No okei. Ihan uteliaisuudesta itsekin Uudessa-Seelannassa käyneenä. Käyttikö Pohjoisella ja Etelä-Saarella, tykkäsittekö? Käytiin molemmissa. Ehkä Etelä-Saarista tykkäsin enemmänkin. Ja me käytiin vaan Pohjoisella. Niin mä sanon, se siitä keskustelusta. Mutta tässä kirjassa keskitytään Etelä-Saareen, että ehkä sit seuraava täytyy tehdä sitä Pohjois-Saaresta vielä. No niin. Kas vain, täällä on Tapani Bakke-niminen nuori lupaava kirjailija, julkaissut Maantien kutsu -nimisen kirjan. Hyvä, että kirjoja tulee. Joo. Gabriel Sutki pääsi viime keväänä sitten lopulta kansiin. Sitä mä olin pohtinut tuosta 90-luvun alusta lähtien, kun luin tämmöisen nälkävuosien historiasta kertovan artikkelikokoelman. Ja kun Halla nälän tuskan toi muistaakseni. Siinä oli sitten mainittu jo Gabriel Sutki ja Hallin Janne tämmöisenä pula-ajan rosvoina. Ja Sutki oli siinä mielessä mielenkiintoinen, että se ei koskaan käyttänyt väkivaltaa, vaan niin kuin oli lähinnä tämmöinen murtovares, toisaalta vähän semmoinen silmänkääntäjä, että se myös huijasi ihmisiltä rahaa. Aika ovela tyyppi siinäkin mielessä, että murtautui aika monesta vankilasta ulos ja
Suomessa ja sitten lopulta lähti Siperiaan vapaaehtoisesti, kun silloin sai niin kuin, sillähän ei ollut kuin joku parin vuoden tuomio Hämeenlinnan vankilassa, mutta se ei sitten tykännyt tästä uudesta vankilasysteemistä. Hämeenlinnahan oli tämän uuden amerikkalaisen systeemin mukaan tehty. Sutki oli aikaisemmin miettinyt, että hän lähtisi Amerikkaan, mutta sitten päätyi amerikkalaiseen vankilaan Hämeenlinnaan. Se ei ihan sama. Se ei ollut ihan sama. Ja sitten tuli tämä uusi laki, että voi anoa vankeustuomion muuttamista siirtolaisuudeksi Siperiaan. Ja se lähti sitten sinne ja toimi siellä suutarina ja perusti perheen, mutta sitten siinä tuli vähän niin kuin menneisyys sai sen kiinni siellä. Ja se ei sitten loppujen lopuksi ollut kauhean onnellinen paikka kuitenkaan. Kuinka todenperäinen tämä sitten on? Se on niin todenperäinen kuin sen ajan oikeuden pöytäkirjat ja lehtijutut on, että kyllä se hyvin lähellä totuutta varmaan on. Sitten jonkun verran on lisännyt siihen. Esimerkiksi ihan kaikkia repliikkejä ei löytynyt näistä lehtijutuista, mutta periaatteessa siinä on kuitenkin sanotaan, että ainakin 70% totta ja sitten vähän niin kuin lisättyä todellisuutta loput. Että. Koska toi noin lyhyestikin synopsisnomaisesti toi miehen elämänkerta kuulostaa siltä, että jos joku kirjoittaisi sen, niin se olisi epäuskottava, jos se olisi siis niin kuin omasta päästä vedettä. Joo, ja sillähän oli hyvin heikot lähtökohdat vielä. Se oli niin kuin pian poika, isästä ei ollut tai oli tietoa, mutta se katosi maisemista heti. Ja sitten äitikin kuoli, kun se oli 4-vuotias ja se joutui huutolaisena sitten tämmöiselle kirkkoväärille Lindströmille, jossa se kyllä oppi lukemaan. Perheen äiti oli niin kuin sinänsä positiivinen hahmo, että se opetti sen lukemaan, mutta isä piti ankaraa kuria ja pieksistä jatkuvasti syystä ja ilman syytä. Ja siitä jo koitu sitten sille tämmöinen pieni auktoriteettivastaisuus, että sitä ei sitten tämmöinen normaali työnteko kiinnostanut. Ja se ei sitten sen ajan renkis- ja piikasysteemeissä se ei oikein toiminut, kun olisi pitänyt olla työpaikka, että muuten saattoi joutua vankilaan jo siitä. Onko Sutki nimi vai ammatti? Se oli ihan sukunimi. Ihan oikea sukunimi. Onks, kun ihmisestä käytetään termiä Sutki, onko se tullut nimenomaan tämän Sutkin pohjalta? Mä epäilen, että se on tätä pohjaa. Että tää oli semmoinen, se oli oman aikansa julkiset, siitä kirjoitettiin silloin just sanomalehdet yleistö suomenkielisetkin. Ja siitä oli aika lailla juttua, kun se kierteli täällä Etelä-Suomea. Että ja istui vankilassa Hämeenlinnassa ja Kuopiossa ja Helsingissä ja Vaasassa, että ja kaikista näistä suunnilleen karkasti. No niin, sanois vielä ne suurin piirtein aktiiviset vuodet, milloin se teille harrasti? No se oli just silloin nälkävuosina, eli 1860-luvun lopulla ja sitten 1870-luvulla se lähti jo Siperiaan. No niin, kas vain, täällä on vielä yksi kirja, jonka on kirjoittanut niin. Tapani Backe. No niin. Tää mun näyttää sulle ensin. Jaa, tommonen kokoelma. Niin, eikö tää nyt ole artikkelikokoelma? Artikkelikokoelma, se on nyt toinen jo samaa lajia, että Vaaran viehätys tuli tuossa 2015 ja nyt kun sen jälkeen ei ole ehtinyt kirjan verran kertyä näitä, plus on siinä muutama vähän vanhempikin, mutta niin. Siinä on koottuna sitten tämmösiä rikoskirjailijaesittelyitä ja 97-2019, 22 vuotta. Mutta suurin osa on, sanotaan, 2015 jälkeen tullut, että ruumiin kulttuuri, mä oon paljon tehnyt just näitä dekkarijuttuja ja sitten Ruudinsavu-lehteen, niin Länkkärisodan-lehteen länkkäriaiheisia juttuja ja sitten Hämeen Sanomiin näitä kulttuurikolumneja, joita on tuossa jonkun verran mukana ja sitten esittelyjä kotimaisista kirjailijoista, niin kuin lähinnä humoristeista ja satiirikoista, niin kuin Aapelista ja Veikko Huovisesta ja Erno Paasilinnasta. Ja plus sitten siinä jonkun verran omia muisteluksia ja tämmöistä, miten kirjani ovat syntyneet, tyyppistä juttua. Ja seuraavassa Kult TV-jaksossa perehdymme ruumiin kulttuurilehteen. Kiitoksia, Tapani Backe. Kiitos. Kiitos.